Tänään on maanantai ja meillä alkaa tänään orientaatio. Ja mä oon nyt lähdössä sellaiseen Aussie Food eventtiin, missä on siis ilmeisesti australialaisia jotain ruokia ja tällaisia, niin joo. Meillä siis orientaatio alkoi tänään, mutta ei ihan hirveästi ole vielä mitään sellaista ihmeellistä, että meillä on vasta sitten niinku ensi viikolla vähän enemmän kaikkea. Nyt meillä on testissä australialaisia herkkuja. Mitäs nää oli? Tää oli joku lihajuttu. Ja sitten, mä en tiedä mikä tää oli. Muistaakseni? Ehkä myös. Ja sitten oli kasvisversio. Mä en ottanut sitä, koska sit oli perunaa. Ja sit tossa on sitä Vegemite. Ja sitten on joku tämmönen sprinkle bread. Se oli fairy bread. Fairy bread. Yeah. Fairy bread, yeah. And then we have Tim Tams. Wow. Those, I think this is Australia. Oh, right. Right? Wow. Or chicken. Oh, right, I took that one as well. Australia, Or yeah, Australia. the shape. Yeah. Nice. Like it's salty and weird. Like I don't know how to and It's bad. I don't know nothing like this. Like what would be similar. No, that was not good. I'm still trying to eat it. Brave. Okay, so really salty. Tastes like medicine, Yeah. right? Not good. Bitter too. Yeah. Not good. Not good. Not good. Yeah. Ainakin se on makeeta, niin mä tykkään siitä. Mä kävin just kaupassa ja nyt mä esittelen, että mitä kaikkea mä ostin. Kävin ostamassa pyykkitelineen, salaattia, banaania, vadelmia, mango passion kreikkalaista jogurttia. Mä ostin 2 purkkia raajuustoa, tällaista immysliä. Mä ostin kokista ja jotain vissyä, tämmöstä parama-vissyä. Sitten mä kävin ostamassa kirjan, että jos mä mennään Piipsille tai jonnekin, niin mä voin ottaa kirjan ja lukea sitä. Sourdough-leipää, timtameen, minipaprikoit, koska ne on myös söpöi, skurkkuu, mango, niin mä ajattelin, että ehkä mä leikkaan se heti, kun se on aika pehmeä, keltaisen vesimelonin. Mä ehkä leikkaan tästä tämänkin nyt heti. Ossin, että voi tehdä tortilloi, tällaisen jonkun jogurtin, majo, tällaisen vissyn ja sitten mä ostin tällaista Bondi Sands australialaista sporttia aurinkorasvaa. Mutta joo, tällaisia ostoksia. On aika kuuma, tuolla on taas aika lämmin ja aurinko paistaa aika yhtään pilviä, joten joo. Päivää. Nyt on tiistai 4. päivä ja tänään mulla on ohjelmassa no mä ajattelin nyt aamulla käydä Lululemonissa katsomassa, että olisiko täällä hyviä juoksu-urheilusortseja ja sitten mä en tiedä tuuks mä suoraan tänne vai käykö mä jossain muualla. Mutta sitten 12, kello on siis 9, niin 12 on meillä on semmonen tän kämpän järjestämä reissu Chinatowniin, niin varmaan menen siihen, että näkee vähän lisää tätä naapurustoa tässä. Ja sitten mulla on 3 campus tour. Eli näytetään vähän näitä kampuksia. Ja sitten me suunniteltiin, että me mentäis beachille, mutta mulla on nyt se niin myöhään se mun
kampustuoreet, noin tuore, että musta tuntuu, että noiden kenen mä oon menossa, niin ne menee aikaisemmin ja sit mä menen vaan niinku perästä. Kun ne oli suunnitellut, että pitäis kattoo niinku auringonlaskua sinne, niin se on mielestäni ihan kiva suunnitelma. On outfit of the, ainakin nytten aamuna on vaan tämä kuumaan fanipaita ja sit mä oon täällä tämmöset shortsit ja sit mä laitan varmaan kans lippiksen, niin sit ei ehkä pääpala. Nyt mun pitää laittaa vielä käsiin vähän aurinkorasvaa. Mä toin Suomestani mukaan 1 aurinkorasvan ja mä oon ostanut jo 2 uutta. Tai itse asiassa 3, koska mä ostin ton naama-aurinkorasvankin. Niin sitä siis musta tuntuu, että mä oon ollut täällä viikon ja mulla on mennyt 1 purkki tätä kohta. Niin mä sanoin, että aurinkorasvaa kyllä niinku, sitä kyllä niinku kuluu. Mä oon vähän huonosti nyt kuvaillut mitään. Eilen me käytiin, meillä oli se Aussie Food Thing ja sitten mä kävin ruokakaupassa ja sitten sen jälkeen mä kävin yhden saksalaisen tytön kanssa Botanic Garden, no Popperatalolla päin, semmonen puisto, niin me käytiin siellä vähän kävelemässä ja sitten me käveltiin takaisin tänne meidän kämpille ja sitten me käytiin vielä illasta sit yksillä joidenkin vaihtereiden kanssa. Nyt mä lähden kävelemään kohti Lululemonia. Musta tuntuu, että täällä on sikana tällaisia niinku drugstores, missä myydään niinku aina kaikkea. Joku. Ja tää on ihan hulluinen. Mä yritän etsiä siis hiuspantaa, kun mä siis juoksen. Ja mulla on otsatukkaa, niin mä laisin sellaisen, millä sai sitä niinku tonne taakke vedettyä, mutta eipä näytä täälläkään olevan. Ostin Lululemonista treenitopin ja treenishortsit. Ruskeat shortsit ja pinkin topin. En exploraamaan Chinatownia. Ja ehkä toivottavasti syödään myös siellä. Joten very nice. Thank you. 7. Tää oli joku hitti ja kuulemma on pitkät jonot yleensä, mutta oli vähän tylsä makuista. Tää on siis joku donitsin taikina ja sit siinä on kondensoitua maitoa sisällä. Ja hyvä, mutta nyt mikään kovin ihmeellinen. Et ois voinut olla sokeria, niin ois ollut vähän parempi. Vautsi. Nyt on Chinatownissa vähän kierrellyt ja pääsin tänne mun kämpille tunniksi. Sitten mulla on tunnin päästä on toi kampustuuri ja sitten me mennään Bondi Beachille. Mä en oikein tiedä ketä sinne on tulossa, mutta sinne on tulossa vissiin aika moni, joten se on ihan kiva. Mutta on onneksi tuttuja naamoja, niin ei tarvii kaikkien kanssa uudestaan sosialisoitua. Mutta that's nice. Nyt mä vaan odotan, että mun ruoka lämpenisi mikrossa. Että mä saisin vähän ruokaa.
Ja nyt mulla on onneksi silleen tunti aikaa vähän hengähtää. Musta tuntuu, että ajaa yhtä juoksemista joka paikkaa ja aktiivisuus huutaa oikeasti siis niinku katossa koko ajan, mutta eipä tuo ainakaan tylsää. Nyt on koulullakin käyty katsomassa, että minkälaista siellä on ja ei nyt kauheasti mitään ihmeellistä. Nyt me lähdetään sitten sinne Bondi Beachille. I think they came down. Yeah, Melina called me and I said that let's meet here. Ei ole enää niin kuumaa, joten aika virkistävää käydä tuolla meressä, mutta siellä on aikamoinen virtaus. Ja me ollaan täällä lippujen ulkopuolella, niin that's my cup of tea tällä hetkellä, mutta kävin silti tuolla ja pari on vielä tuolla. Yeah. Start again. Yeah. My hair is very wavy. Wavy. I can't wait to go to the show. Mä olen selvinnyt tästä päivästä. Musta tuntuu, että näitä päivissä tehdään niin paljon kaikkia asioita ja nähdään kaikkea ja puhutaan englantia ja kaikkea, niin kyllä väsyttää, mutta I survived. Mä en tiedä enää yhtään kuinka pitkä vlogi tästä on tulossa, mutta musta tuntuu, että mä aloitan nyt vaan uuden ja me rupeen kuvailemaan sitten taas uusia, koska mä kuvailen kyllä joka päivä jotain, mutta se ei ole kuitenkaan ihan hirveästi, niin joo.